Moikka! Mä oon Harri. Me kootaan parhaillaan kovan luokan analytiikkatiimiä. Me rakennetaan... Äkää. Siellä. Mä näen. Me rakennetaan, eikä rakenneta vaan kootaan. Me rakennetaan Noniin. Me kootaan tällä hetkellä kovan luokan analytiikkatiimiä. Aloitetaan kenties susta. Me rakennetaan ihmislähtöisiä digitaalisia ratkaisuja. Me yhdistetään design, softakehitys ja analytiikka. Me uskotaan siihen, että menestys pitää jakaa työntekijöiden kesken. Sen takia, jos olet meillä töissä, sulla on mahdollisuus myös tulla yrityksen omistajaksi. Haluatko sä tulla mukaan tulevaisuuden yritykseen, jossa asiat tehdään uudella tavalla? Tsekkaa linkki ja pistä hakemus tulemaan.